Tämä on hyvä kesätyönpaikka mulle sen takia, että se edistää mun uraa. Mä saan jalan oven väliin tänne Tampereen sähkölaitokselle, jossa mä ihan mielelläni olisin töissä niin kuin myöhemminkin. Suunnittelen kaukolämpöputkia ja mä lähinnä piirrän niitä sit AutoCADilla ja muilla ohjelmilla. Ja sitten toisekseen mä oon sitten turvallisuusvastaavana. Mä opiskelen TAMKissa energia- ja ympäristöinsinööriksi englanniksi. Ja mä oon kolmannen vuoden justiin suorittanut. Mä hain Tampereen sähkölaitokselle työjohtoharjoittelijaksi alun perin. Mutta mulle tarjottiin täältä toista hommaa, eli tätä rakennuttajaharjoittelijahommaa. Sain tietää, että tää oli vaativampi tehtävä ja ylemmän tason tehtävä, mikä mulle tarjottiin, niin sitten mä olin oikeasti otettu siitä, että mä saan tämmöisen mahdollisuuden niin kuin tehdä näitä hommia. Jotenkin tuli semmoinen fiilis, että tähän voisi olla ehkä kuitenkin parempi sitten rakennuttajaharjoittelijan tehtävää. Ja sitten soitin Joonakselle ja kysyin, että kiinnostaisiko tämä toinen paikka. Ja Joonas sitten pohti ja vastasi myöntävästi, että kyllä kiinnostaa. Ja siinä Joonas nyt sitten on. Mä luulen, että siinä on se, että mä osaan olla oma itteni ja mä uskallan olla oma itteni. Tai uskaltaa heittää läppää ehkä on hyvä, koska se on semmoinen inhimillinen asia, mitä tulee aina esiin työnteossa. Ja sitten kaikki haluaa kuitenkin työilmapiirin, joka on semmoinen positiivinen. Mutta vähän ehkä yllätti se, että kuinka paljon tässä on suunnittelua ja semmoista koneella väsäilyä. Sekin on osaltaan ollut ihan positiivista, kun mä oon oppinut käyttämään ihan hyvin AutoCADia. Lisäksi mä oon oppinut tässä työn ohessa projektin hallintaa. Sosiaalisia taitoja lähinnä tulee harjoiteltua, kun tuossa työmailla käy ja puhuu näiden kaikkien työmaiden vastaavien kanssa. Tampereen sähkölaitos on ollut työnantajana ainakin mun käsityksen mukaan todella semmoinen helppo, että täällä kaikki menee sellainen työsopimusten mukaan ja pidetään tosi paljon huolta niin kuin turvallisuudesta ja mitään ei tehdä, jos ei se oikeasti ole just niin kuin pitää. Haetaan innostuneita kesätyöntekijöitä ja semmoisia henkilöitä, jotka on halukkaita oppimaan alaa. Joonas on pärjännyt hyvin tässä tehtävässä ja mielestäni on innostunut energia-alasta ja halu oppia koko ajan lisää. No mun mielestä tänne kannattaa hakea sen takia, että täällä on todella hyvä työporukka. Täällä on tosi mukavaa olla töissä ja mä oikeasti tuun niin kuin valehtelematta joka päivä aamulla töihin hymysuussa, koska täällä on niin mukavaa.